tervehdys ja hyvää Agricolan päivää. Siinä olikin jämy kaveri, joka tapasi Moskovan rauhanneuvotteluissa itsensä Ivana Julman. Ja hänen kunniakseen liput tänään liehuvat. Avata vai sulkea, kas siinä pulma. Ainakin Helsingin vankila Sörkässä on pantu sulkutilaa, joten voisi varmaan sanoa, että siellä ainakin istutaan nyt sitä kovennettua. Mutta muutoin tässä tapahtui tietysti pääsiäisen ihme, kun tänään piti olla alun perin se päivä, jolloin todennäköisesti olisi äänestetty kiristyvistä liikkumisrajoituksista. Ja nyt puhutaankin toivosta ja rajoitusten purkamisesta. Oli joku, tai oikeastaan useampikin sellainen otsikko, jossa kerrottiin, että Antti Rinteen johtama perustuslakivaliokunta pani kylmää kyytiä tai heitti kylmää vettä tai suorastaan heitti märän rätin hallituksen naamalle tai niskaan, niin eikös tässä loppupeleissä käynyt kuitenkin niin, että Antti Rinne saattoi jopa pelastaa Sanna Marinin, sillä olisiko tänään näillä luvuilla viety tuota perustuslakivaliokunnan perustuslain vastaisena kaatamaa lakiesitystä edes maaliin saakka. No, nyt tuo hallituksen exit-strategia on sitten kaikelle kansalle esiteltävänä ja lausunnoilla. Ja saattaa olla, että toistaiseksi vahvistamattomien tietojen mukaan sitä vilautetaan jopa elinkeinoministeri Mika Lintilälle. Lausuntokierroksista puheen ollen lausunnoilla on nyt myös tämä kuuluisa rokotusjärjestyksen muuttaminen ja eräs Tampereen yliopiston opettaja ehtikin jo ehdottaa, että rokotukset kohdennettaisiin Valkeakoskella asuviin filosofeihin. Vielä kun näkisi sen tyypin, joka ehdottaisi rokotusten kohdentamista johonkin muuhun kuin itseensä, nimittäin tarkkaavainen lukija ja asioiden seuraaja on varmasti huomannut, että Helsingin Sanomat, tämä helsinkiläinen paikallislehti ja Helsingin Uudenmaan sairaanhoitopiiri, HUS, vaativat rokotusten kohdentamista lähinnä HUS-alueelle. Valtiontalouden tarkastusviraston VTV:n pääjohtaja Tytti Yliviikari pidätettiin viran toimituksesta keskusrikospoliisin tutkinnan ajaksi ja nyt sitten VTV:n VT, mahtava titteli muuten, pääjohtaja Matti Okko ilmoitti ensi töikseen, että virasto keskittyy tästä edes olennaiseen eli valtion virastojen ja laitosten taloudenpidon vahtimiseen. Nyt pitäisi oikeastaan enää tietää, mistä ihmeestä niitä lentopisteitä oikein saa. Joka tapauksessa hallitus keksi siis pääsiäisen ihmeen aikana, että maailmanlopun lisäksi kansalle voi hieman valaa myös toivoa, ja pääministeri Sanna Marin hiukan väläyttikin jo mahdollisuutta, että pääsisimme viettämään ihan normaalia juhannusta. No, tästä ketterä meteorologi Matti Huutonen tietysti tarasi kiinni ja muistutti ja rauhoitteli suomalaisia saman tien, että perinteisin menoin juhannus on melko vähäluminen ainakin suurimmassa osassa maata. Pysykää turvassa.